Sota Ukraina on havahduttanut meidät suomalaiset ja ylipäätään eurooppalaiset siihen, kuinka paljon merkitystä venäläisellä rahalla onkaan yhteiskunnassamme. Mitä pitäisi ajatella venäläisestä rahasta ja onko urheilu vain urheilua ja kiinteistöt vain kiinteistöjä? Tästä nyt keskustelemassa Ilta-Sanomien urheilutoimituksen esihenkilö Vesa Rantanen. Huomenta. Huomenta. Ja Yleisradion MOT-toimituksen toimittaja Jyri Hänninen. Huomenta. Hyvää huomenta. Niin, ulosottolaitos on siis maaliskuun alussa nyt takavarikoinut oligarkki Gennadi Timtšenkon omistukset Helsingin hallissa. Näin kertoi MOT-toimitus tällä viikolla. Jyri Hännin, oliko ulosottolaitoksen toteuttama takavarikko yllätyksellinen tieto? Ei vaan oikeastaan odotettava tieto. Eli Gennadi Timtšenko on ensimmäinen myös Suomen kansalainen, joka on lisätty EU:n pakotelistalle. Hän oli aikaisemmin jo Yhdysvaltain pakotelistalla ja tiedossa oli, että ulosottolaitos näiden oligarkkien ja pakotelistalla olevien henkilöiden omaisuutta Suomessa etsii ja siellä on paljon muutakin mennyt takavarikkoon. Eli mä sanoisin, että tämä oli hyvinkin odotettava tieto. Niin, Helsingin halli on monelle tutumpi ehkä entisenä Hartwall-areenana, joka 2013 Harkimon toimesta myytiin eteenpäin. Ja siellä ostajina oli muun muassa tunnetut oligarkitkin, eli Timtšenko sekä Roman Rottenberg. Vesa Rantanen, miksi venäläiset oligarkit alun perin valikoituvat tähän omistajiksi? Heillä varmaan oli maailmassa siihen maailman aikaan niin kuin eniten löysää rahaa sijoittaa bisnekseen, jonka Harry Harkimo oli onnistunut toteuttaa niin huonosti, että se oli raskaasti tappiollinen ja hän oli vaarassa ajautua konkurssiin. Venäläisille sitten taas myöhemmin on ymmärretty, silloin ehkä tiedettiin aavistus, mutta myöhemmin on ymmärretty hyvin kirkkaasti, että kysymys oli strategisesta peliliikkeestä Kremlin ohjailemasta. Ensinnäkin Hartwall Arena sijaitsee äärimmäisen niin kuin kiinnostavassa paikassa strategisesti Suomen päärautatien ydinkohdassa ja hyvin keskeisellä paikalla Helsinkiä. Ja sitten KHL jääkiekkosarja, johon Jokerit myös siirtyi, on hyvin tärkeä osa ollut Putinin, Kremlin pehmeätä vaikuttamista sekä ulospäin, mutta etenkin sisäpoliittisesti kansalle sirkushuvia orkesteri. Ja nyt kun palaset loksahtavat kohdalleen, on hyvin loogista, että nimenomaan he halusivat tämän joukkueen ostaa, koska KHL halusi laajentua länteen ja vain Suomesta löytyy riittävän hyödyllisiä idiootteja myymään sen seuran. Ruotsalaisethan kieltäytyivät ehdottomasti ja ilmoittivat, kun Timtšenko ja kumppanit kävelivät kyselemässä, että pois, me emme tarvitse teidän veriruplianne. No mutta jos nyt tehdään aikamatkaa sinne 2013, niin eikö tätä tosiaan harkittu sen enempää? Sitä ei silloin valitettavasti harkittu pätkääkään. Maailma ei vielä silloin ymmärtänyt, miten likaisia ne rahat on. Maailma ei ehkä vielä kaikilta osin ymmärtänyt sitä, että mikä tämä kytkös on oligarkkien ja Kremlin välillä. Sen tiesi ehkä tutkijat, sen tiesi ehkä tutkivat toimittajat, mutta iso maailma ei vielä. Vodopaudismi on nyt tällä hetkellä muotisana, kun mietitään, että mitä jokerit, mitä näin ja niin edelleen. On pakko myöntää, että he eivät tietenkään ihan kaikilta osin voineet, mutta olisi pitänyt joidenkin hälytyskelloja soida. Urheilu on siitä surkea alue, että siellä liikkuu valtavat rahat, se on valtavaa bisnestä, mutta sinne pääsee kiinni nyt saudi-arabialaiset, katarilaiset, kaikki likaiset rahat liikkuu eurooppalaisessa jalkapallossa. Urheilun kautta pääsee kaikista helpoiten uimaan niin sanotusti piireihin likaisella rahalla, koska urheiluun raha on tervetullutta. Sitä tarkastellaan eri näkökulmasta vähemmän kriittisesti kuin yhteiskunnallista rahaa. Tuskin heidän olisi annettu ostaa keskeistä rakennusta Helsingin ytimestä. Tämä on ihan totta, mutta kyllä se on sanottava, että kyllä 2013, niin kyllähän me nähtiin jo, että se oligarkkien raha on kyseenalaista. Eli jos ajatellaan nopea historiakatsaus, eli kun Putin 2000 nousi valtaan, ja melkein ensitöikseen hän ilmoitti, että nyt oligarkit pistetään ruotuun ja oligarkeilla tarkoitetaan tämmöisiä rikkaita liikemiehiä, joilla on myös poliittista valtaa. No osa oligarkeista pistettiin ruotuun, mutta siihen rinnalle nostettiin uusia oligarkkeja ja kuinka ollakaan jokainen näistä äkkirikastuneista uusista oligarkeista on Putinin vanhoja ystäviä, eli hän junaili ystävilleen valtavan omaisuuden ja osa näistä ystävistä on nyt sitten hankkinut Suomesta kiinteistöä, kuten entinen Hartwall Arena. Eli jos ajatellaan vaikka Gennadi Timtšenkoa, niin hän on tätä, mä sanoisin, melkein kaikkein lähintä niin kuin ydintä ja ystäväpiiriä, jota Putinilla on. Niin, mikä merkitys sillä on, jos venäläistä oligarkkirahaa sitten käytetään vaikkapa kiinteistökauppoihin tai kauppakeskuksiin? Urheilun sponsorointiin täällä Suomessa. No musta se kysymys on oikeastaan se, että hyväksytäänkö me se, että ylipäätään meillä liikkuu rahaa, joka on epäilyttävistä lähteistä peräisin, joka on siis käytännössä pestyä rahaa.
Se on jos sen suoraan sanoo, niin sehän on kansalta varastettua se raha, mikä siellä pyörii. Niin sitten voi tietysti kysyä, että onko se hyväksyttävää, että halutaanko me jonkunnäköistä rikollista rahaa pyörimään yhteiskunnassa. Ja mä sanoisin, että kaikkien muiden rikollisuuden lajien kohdalla me sanotaan, että ei me haluta, että huumerahoilla ostetaan kiinteistöä tai muulla rikollisella keinoilla hankitulla. Niin mä näen tämän aika lailla samantyyppisenä tilanteena. Mutta siis, mitä jos meillä on se vaikka kunnanjohtaja, joka näkee kuntaansa pelastuksen siinä, että venäläisiä vaikka mökkelijöitä tai yrittäjiä tulee sinne alueelle, tai sitten urheiluseura, joka muuten menisi konkurssiin, jos ei saisi tukea. Tai urheilujohtaja, tässä tapauksessa Harry Harkimo, toivottavasti joka ilta nukkumaan mennessä ja muistaa pestä käsistä veret pois. Niissä on veriraha niissä käsissä. Onko se sitten niin kuin mukava elää, että saatiin muutama mökkiläinen, muutama euro tänne, saatiin joukkue pelaamaan sarjaa, josta kukaan Suomessa ei ollut koskaan pätkääkään kiinnostunut. Ihan vaan sen takia, että saatiin muutama miljoona rahaa, että tässä on kysymys arvoista ihan ideologisella tasolla, että jos joku ihminen on niin ahne, että on valmis myymään sielunsa tai mitä tahansa muuta sen takia, kelle tahansa, oli raha mitä hyvänsä, niin voi, vapaa maa, niin voi tehdä, mutta tarviiko meidän sitten arvostaa pätkääkään tämmöistä ihmistä? Ja se on sanottava, että Suomihan ei ole tässä mikään poikkeus, eli itse asiassa kaikissa länsimaissa niin tämä epäilyttävä venäläinen raha on kelvannut oikein hyvin. Meillä on esimerkiksi Lontoa, joka on tämmöinen oligarkkien keskus ollut aina, niin siellä on miljarditolkulla ostettu kiinteistöjä, ostettu myös siellä urheiluseuroja, on lahjoitettu rahaa poliitikoille, arvostetuille yliopistoille. Kukaan ei kysellyt vuosikausiin, että mistä tämä raha on peräisin. Kaikki raha kelpasi. Niin siis Chelsean omistaja Roman Abramovich on varmaan kirkkain esimerkki siitä, että miten Venäjä hyödyntää urheilua ja siihen upotettuja miljardeja muihin tarkoituksiin. Hänet lähetettiin Lontooseen aikoinaan ostamaan valioliigaseura. Sitä ennen hän oli todistanut lojaliteettinsa. Hän on yksi niistä alkuperäisistä Jeltsin-ajan oligarkeista lojaliteettinsa Putinille toimimalla jonkun etäisen kuvermentin kuvernöörinä ja upottanut sinne omia rahojaan 350 miljoonaa todistaakseen lojaliteettinsa. Sitten hänet lähetettiin Lontooseen ostamaan valioliigaseura. Ja englannissa se tarkoittaa sitä, että sulle aukeaa käytännössä kuningashuoneen ovet. Kaikki ovet aukesi. Roman Abramovich oli se väylä, jonka kautta Venäjältä varastettu, Venäjän virallisesta kansantaloudesta varastettu oligarkkiraha pestiin puhtaaksi Lontoossa. Ja ainut syy, minkä takia hän koskaan omistanut Chelseaa, on se, että se raha saatiin muilutettua virallisille länsimaisille markkinoille. Ja nythän se on pehty puhtaaksi, emmekä me koskaan, kuten Jyri hyvin tietää, Panama-paperit moneen kertaan lukeneena, ikinä pysty selvittämään, missä ne noin 1 000 miljardia Venäjän virallisesta taloudesta Putinin valtakauden aikana kadonneista 1 000 miljardista ovat. Niin. Se on totta, että tämä rahan jäljittäminen olikin pitää mahdotonta. Me ollaan myös lännessä hyväksytty se, että veroparatiiseja käytetään ja ollaan otettu sitä rahaa vastaan, sitä on pesty. Eikö se on riittävän monta kertaa pesty, niin se, että mistä se alun perin on tullut, niin tänä päivänä sen on melkein mahdotonta sanoa. Niin, no yksi tietenkin kotimainen esimerkki on Jokerit, jääkiekkojoukkue, joka on vaihtanut omistajaa muutaman kerran. Mitä tuosta rahoituskuviosta tiedetään? No se tiedetään, että se on ollut kallis harrastus, että jotkut käy katsomassa jääkiekko-otteluita tai pelaa, ja sekin on suht kallista, mutta seuran omistaminen se vasta kallista onkin. Eli mä itse asiassa tällä viikolla huvin vuoksi katsoin, että paljon se Jokereiden KHL-taival tuotti tappioita, niin se oli muistaakseni 105 miljoonaa euroa. Eli oligarkkien rahoillahan Jokereita on pyöritetty koko se aika, kun seura KHL:ssä pelasi. Mutta se, että nyt on äärimmäisen kiinnostavaa, sit, kun Jokerit tekee tämmöistä, niin yrittää tämmöistä nöyrää paluuta takaisin Suomeen, niin kun, ja me ollaan tässä open arms, että ihana tuhlaajapoika palaa takaisin, ja joukkueen nykyinen pääomistaja, ainakin siis virallisesti, ja mitä julkisuuteen on kerrottu, on Jari Kurri. No periaatteessa, jos ajattelet tätä omistusta sillain, niin kuin ihan länsi-eurooppalaisen oikeusjärjestelmän mukaisesti, niin periaatteessa hänen olisi kyllä kai vähän niin kuin pitänyt maksaa 105 miljoonaa, että seura olisi velaton. No tietenkään hän ei ole maksanut. Miten tämä omistusjärjestely on järjestelty, kuinka paljon on oligarkeilta hiljaista velkaa, kuinka paljon on oligarkeilta virallista velkaa, kuinka paljon Jari Kurri on oikeasti maksanut Jokereista, kuinka paljon kaikkien näiden vuosien aikana hän on saanut esimerkiksi vaikka palkkatuloa. Viimeksi tarkistin 2020, hän tienesi pääomistajana 500 000 euroa Jokereista palkkaa, mikä on pääomistajalle omituinen kuvio. Toki tietenkään osinkoa ei voinut odottaa, koska seura tuotti silloinkin 10 miljoonaa tappio. Mutta nämä kaikki pitäisi avata. Ja mun mielestä Jokereiden kaikki tilikirjat pitäisi alistaa 10 viime vuodelta
viranomaisvaltuuksin varustetulle tilintarkastajalle ja tehdä niistä julkiseksi, jotta me voimme edes aloittaa keskustelun siitä, että tämä verirahan mädättämä organisaatio voisi olla edes teoriassa tervetullut takaisin Suomeen. Mennään vielä tähän yleiskuvaan. Nyt kun pikkuhiljaa pakotteilla oligarkkien rahavirtoja ja ehkä urheilunkin päin sitten tyrehdytetään, kuitenkin vuosien mittaan sinne on pumpattu sitä rahaa melkoisen tavalla. Se on varmasti kustannuskehitystäkin kiihdyttänyt. Niin miten urheilu selviää siitä, että jos nämä venäläisrahat nyt sitten jäävät sieltä pois? Urheilu selviää vallan hyvin urheilulle kansainvälisesti sekä jalkapallolle että jääkiekolle että kaikille muille ylimääräisestä likaisesta rahasta niin kuin pöhöttyneille sarjoille tekisi pelkästään hyvää muutama konkurssi. Rahaa liikkuu aivan liikaa kansainvälisessä huippu-urheilussa. Pelaajapalkkiot on aivan naurettavia. Siinä ei ole mitään järkeä, että joku saa pallon potkimisesta 20 miljoonaa. Ei tietenkään. 10 miljoonaa on varmaan ihan kohtuullinen korvaus sekin. Eli se, että se raha poistuisi ja että kaikki urheilussa liikkuva raha alistettaisiin yhtä tarkan syynin alle kuin mitä se on yhteiskunnassakin, niin se tervehdyttäisi urheilua. Siis se on sairas tilanne, että sä pystyt pyörittämään korruptoituneita järjestelmiä, joihin joku pumppaa miljoonia rahaa, joka ei siihen kuulu. Ja ammattilaisurheilua oli ennen oligarkkia ja saudirahaakin. Ja on varmasti sen jälkeen ja terveempänä. No jos puhutaan tästä valvonnasta ja viranomaistoiminnasta, niin missä kantimissa se Suomessa on, kun katsellaan nimenomaan tätä oligarkkien liiketoimintaa, kauppoja Suomessa? No se ei suoraan sanottuna kaksisessa kantimissa ole. Eli vaikka ensimmäiset EU-pakotteet tuli jo 2014, meidän pitää muistaa, että tämä Ukrainan sota tosiasiassa alkoi silloin Krimin miehityksellä. Ja sen jälkeen niin esimerkiksi Suomessa mun mielestä ei otettu tosissaan sitä, että meidän pitää oikeasti alkaa valvoa näitä pakotteita. Ja meillähän on totta kai ulosottolaitosta, poliisia ja muita, joilla on kokemusta esimerkiksi rahojen etsimisestä, mutta silloin kun puhutaan oligarkeista ja venäläistä rahasta, niin se on hyvin paljon monimutkaisempi verkosto. Eli silloin meillä pitäisi olla tietoa siitä, että miten haetaan ulkomaisista yhtiöistä omistajatietoja tai tilinpäätöstietoja ja ylipäätään tehdään tiivistä yhteistyötä. Ja meillä päättäjät ei millään tavalla antanut resursseja näille valvoille viranomaisille, jotta he voisivat työnsä kunnolla tehdä. Ja nyt sitten, kun tämä laajempi Ukrainan sota alkoi, niin tavallaan viranomaisesti ylätettiin housut kintussa ja resursseja ei siihen työhön ole, joka on tietysti viime kädessä poliitikkojen vastuulla. Eli sieltä tarvittaisiin lisäpanostuksia. Huomattavia. No usein kuulee sitä, että jos urheilu vielä palataan, että urheilua ja politiikkaa ei saa sotkea keskenään. No nyt on huomattu, että kas kummaa, kun sota alkoi, niin kyllä urheilumaailma Venäjältä on vetäytynyt ja suomalaisia pelaajia sieltä tänne tullut. Niin mikä merkitys urheilulla on Venäjällä? Että onko tällä vetäytymisellä ja boikoteilla ollut jo merkitystä? No siis Putinin diktatuurin rakentamisessa urheilu ja urheilumenestyksen hankkiminen on ihan keskeinen asia. Venäjä on aina ollut hyvin urheiluorientoitunut maa. Se on ihan vilpittömästi kova urheilumaa. Ja sitten kun se alistetaan tämmöiseen nationalistisen niin kuin hypetyksen rakentamiseen, niin kuin kaikissa diktatuureissa, varsinkin sellaisissa, joissa urheiluhistoriaa, niin kyllähän se toimii. Ja se merkitys on ihan niin kuin kerta kaikkiaan mieltä. Jos satuitte näkemään tämän irvokkaan palkitsemisseremonian Kremlissä juuri kun Putin kiitteli ja kehui venäläisiä urheilijoita ja piti tämän nationalistisen palopuheensa siitä, että miten he on joutunut syyttöminä uhreiksi ja dopingista kärähtänyt luistelija nostettiin jalustalle, niin tämähän on niin kuin tätä klassista diktaattorin keinoa rakentaa urheilusta niin kuin itselleen työväline. Ihan lyhyesti vielä, kyllä vai ei, onko näillä lännen vetäytymisellä ollut jo jotain vaikutusta sinne? Ainoastaan vahvistanut heidän nationalismiaan, eli käytännössä oikeastaan päinvastainen tarkoitus kuin mihin pyrittiin. Ikävä kuulla näin, mutta katsotaan miten jatkossa. Kiitoksia tästä keskustelusta teille. Kiitos.